Tule rakentamaan SP-kodin seuraava luku yhdessä kanssamme. SP-kodin pitkäaikaisen toimitusjohtajan eläköitymisen myötä etsimme nyt uutta henkilöä viemään ketjuamme sen seuraavaan vaiheeseen. Emme etsi pelkästään toimitusjohtajaa, vaan erityisesti etsimme suunnan näyttäjää, eli johtajaa, joka osaa rakentaa kasvua ja uudistua, ja samalla erityisesti ymmärtää sen, että menestys syntyy ihmisistä, luottamuksesta ja yhteistyöstä eri sidosryhmien kanssa. SP-koti on paljon enemmän kuin kiinteistövälitysketju. Meidän perheeseen kuuluu lähes 40 yritystä ja yli 200 alansa ammattilaista ympäri Suomen maata. Meitä yhdistävät vahva paikallisuus, yrittäjähenki ja aito halu auttaa asiakasta elämän tärkeimmissä päätöksissä, eli kodin vaihtamisessa ja asumisen ratkaisussa. Tarjoamme sinulle hyvin harvinaislaatuisen mahdollisuuden johtaa valtakunnallisesti tunnettua brändiä, rakentaa seuraavaa kasvutarinaamme ja täten vaikuttaa myös koko alan seuraavaan vaiheeseen. Nyt haluamme rakentaa tulevaisuutta entistä rohkeammin.